Morjesta. Minä kerran tein niitä täytettyjä paprikoita grillissä ja kuvasin vasta video silloin, kun se oli valmiina lautasella ja syvän mässyttelin sitä jo. Niin ajattelin nyt näyttää teille ihan tälleen alusta lähtien, kuinka niitä paprikoita tehdään ja mitä niihin nyt sitten loppujen lopuksi tarvii. Ja ohje on hyvin simppeli. Elikkä paprikoita, tämmösiä järeen kokoisia, mielellään tämmönen kantikasta, että tämmöisen kun halkaisee, niin se pysyy mukavammin, paremmin niin kuin tolleen pystyssä. Ja sitten pekorisuikaleita. Itse käytän näitä Rainbown valmiiksi pilikottuja, että siinä alkuperäisessä ohjeessa käytettiin niitä pitkiä ohkaisia siivuja ja niitä sitten grillattiin ja sitten silputtiin niin, mutta minä käytän niitä valmiiksi pilikottuja. Siinä on pari pakettia niitä, kaksi isoa paprikaa. Ja nämä pekonit kun paistetaan, niin minä maustan ne tämmöisellä American PP6 Spice -mausteella. Sitä pistän pikkusen, niin siihen tulee semmoista kivoa makua. Ja nyt ajattelin sitten, viimeksi en sitten laittanutkaan muuta kuin pekonia ja sitä maustettuna ja sitten juustoraastetta. Sitä on nyt tässä, tuolta pakkasesta otin tuota ja sitten ne pannaan pieneen tilikkaan olutta sitten tuonne paprikan pohjalle. Tai ensin pannaan olutta vähän sinne paprikan pohjalle ja sitten kypsytellään paprikoita grillissä ja sitten lisätään tuo pekonijuusto myös sinne lopuksi. Mutta ei mennä nyt vielä siihen. Ja tosiaan viimeksi ei ollut muuta kuin tätä pekonia ja juustoraastetta. Nyt ajattelin laittaa ruohosipulia kaveriksi sinne ja sitten vielä tuosta kokeeksi, kun meillä on kuivattuja sieniä, niin tässä esimerkiksi on mustatorvisieniä, niin ajattelin pikkusen niitä laittaa kanssa kaveriksi antamaan makua. Uskoisin, että toimii oikein hyvin ton pekonin kerran. Mutta pitemmittä puhetta, nyt uumasta toimeen, eli pannaan ruohosipulit silipuksi ja käsitellään nuo paprikat. No niin, siinäpä olisi paprikat valmiina tuommoisena veneinä. Vähän ne nyt olisi saanut olla enemmän tämmöisiä pystyssä pysyvämpiä tälleen, mutta kyllä se nyt tuokin välttäisi niin tarkkaan ole. Tosiaan tuo vaalea osa on kaiverrettu tältä pois ja siemenet otettu pois. Ja tämä kanta tosiaan pitää jättää, niin pysyy nuo nesteet sisällä. Nyt jätetään nuo odottamaan ja käristellään nuo pekonit. Ja kannattaa vähän etukäteen paistella, koska nämä on niin pirun kuumia, ja sitten kun tämä sekoittaa juuston kanssa, se juusto sulaa sitten aikayksikön näiden kanssa sekaisin, mutta se on tarkoitus kuitenkin, että se sulaa sitten sillä grillissä vasta. Eli nyt nämä kiristellen ja lisään myöskin ne sienet tuonne. No niin. Siinä on kuivatut sienet silputtuna. Ehkä olisi ollut parempi morttelissa tai jossain jotenkin muuten silipota, mutta veitsellä minä nämä laitoin palasiksi. Niitä on noin kolmasosa tuosta määrästä, mitä minä purkista otin, on tuolla ympäri lattia. Että näin pääs käymään, mutta ei anneta sen nyt häiritä. Sinne meni sienet. Ne saa ottaa siellä imaasta nestettä itseensä ja että ne pehmenee. Kattokaa muuten, eikö hieno lasta. Nostettiin sieltä Tallinnasta Tallinnan matkalta. Siellä oli ne keskiaikapäivät, niin siellä möivät tämmösiä. Muun muassa tämmösiä. Sitten pannaan sitä eli tätä. Mitäs tää muuten pitää sisällään? Niin tässäkin on muuten suolaa, että pekonissa myös ei kannata ihan älyttömästi laittaa. Sipulia, paprikaa, valkosipulia, mustapippuria, chilipippuria, tomaattia, sinapin... Mikä mulla on, kun ei osaa puhua?
Sinapin siemen, korianteri, hiivauute, savuaromi, aromi, sellerin siemen. Semmosia. Ihan hyvää sekoitus. Noin. Se antaa kans mukavata aromia. No nämä tosiaan käristellään ihan kunnolla nyt, että no sienetkin kerkee pehmetä tuolla. Ja sitten näistä, jos ja kun tänne jääpi tätä rasvaa, niin se kannattaa vaikka siivilöidä pois. Minä ainakin teen silleen, että ne ei sitten ui koko tai kaikki siinä rasvassa. Tuossa juustossakin kuitenkin on rasvaa sen verran, että ei haittaa mitään, vaikka näissä tuo ylimääräisen rasvan ottaa pois. Nyt se alkaa olla jäähtynyt tuo pekoni, niin nyt laitetaan sinne tuota ruohosipulit, mitkä silippusin tuossa jo etukäteen. Niin, ja tässä on nytten kaksi eri versiota tulossa, eli tehdään kolme noista puolikkaista, tehdään ihan normijuustoon ja tähän yhteen paprikaan, niin tehdään erikseen tämmöistä, mihin pannaan aarejuustoon. Pannaan kokeeksi, minkälaista, millaista mahtaa se olla. Tätä on aika paljon tätä ruohosipulia, mutta olkoon, maistuu vaan ainakin. Kun tuli kaikki kerran pilikottua. Joo, sitten vaan sekoitellaan nämä. Hyvän näköistä on jo tässä vaiheessa, eikö vaan. Ja sitten pannaan sitä juustoraastetta. Tätä mä en ole mittanut millään tavalla. Pannaan silmävääräksi sille, että sitä siellä on. Tässä on nyt siis sitä aurajuustoa kanssa. Ihan semmosia karkeita paloja tämmösiä otin ja laitoin. Ne varmasti sullaa mukavasti sinne sekaan. Niin, tähänkin tietenkin pannaan tätä tavanjuustoakin. Mut joo, nämä mössöks ja kohta käsitellään paprikat grilliä varten. No niin, esikäsittely paprikoille. Tässä on rypsiöljyä. Vuodellaan nämä ulkopuolelta öljyllä, että ne ei pala. Ja nyt vastoin ohjetta ja toisin kuin ohjeessa sanottaa, niin minä laitan nämä ensiksi grilliin näin ylös alasi. Sen takia, koska mulla on tuo sähkögrilli, missä on vastukset tuolla siinä yläpuolella kannessa, niin minä uskoisin, että kun minä käsittelen nämä ensiksi näin päin siellä ja sitten käännän ja sitten lisään niitä täytteitä, niin näistä tulee vielä mehevämpiä kuin viimeksi. Vaikka ei viimeksikään mitään vikaa ollut, mutta minä kokeilen nyt tätä. Sen verran muuten tällä kertaa reseptiä. Niin nämä lähtee nyt grilliin hyvin miedolle lämmölle. Sen verran, että tämä pinta vähän kurtahtaa. Tai sillä tavalla kuivahtaa ja pehmenee ja sitten käännän ja katsellaan sitten lisää. Nyt ne on ollut pari minuuttia. Noin.
annetaan olla jonkin aikaa. Katsotaan milloin rupeaa vähän nahistumista tapahtumaan, sit pannaan täytteet. No niin, olispa täytteiden laitto aika. Se on säpissä. Pannaan ekana tämä sinihomen juusto täyte. Onko joku tietty paprika, niin haluan pannaan tuon. Ja alkoholihan tuosta oluesta on haehtunut tietenkin. Tässä kuumassa niin ei tarvi sitä pelätä, sopii absolutistillekin. Ai että, kun mulla meinaa palla sormit. Täytettä on kyllä ihan ylemmäärin. Olisi saanut vielä yksi paprika olla, mutta tätähän voi tietysti käyttää vaikka lämpimmin leipiin. Ui vitsi, nyt menee tonne. Se olisi varmaan siinä. Sitten täytellään nämä muut. Siellähän oli siellä ohjeessa, mistä mä tän katoin, se oli video. Sekin, niin ne pyöritteli palloja tästä massasta, mutta minä en kyllä tästä saa palloja tekemällä. Vissiin se juusto, mitä ne käytti, on vähän sitten erilaista. Pannaan nyt oikein kukkuralleen, kun kerran tuota täytettäkin on. Nonni, eiköhän siinä ole hyvä määrä. Sitten pannaan kantta pienemmälle ja odotellaan, että ne sulaa. 5-10 minuuttia varmaankin. No niin, siinä sitä nyt olisi valmiina. Eikös näytäkin hyvältä? Otetaan tuosta vielä se poikkileikkaus. Tommonen noin.